monta sanoja. Haluaako teistä joku haastattelu? Anne voi haastatella. Annea voi haastatella. Ollaan tässä vastaanottokomiteassa. Sä voit mennä sinne peremmälle olemaan. Siihen aikaan ei ole ollut. On ollut sen verran kauan, että ei ole kyllä Naantali hukka on oikein hyvä. Siinä on kaikki. Sitten tuonne Raimon pöytään. Laitat sellainen rauhallisin liikkeen, jos rauhallisesti pidetään tämän huulilla vähän aikaa. lehteen kuvaa. Joo, Se on etelä, mutta se on Hämeenlinna kyllä. Eli Hämeenlinna. Joo. Kuoreen kyllä, ihan samalla tavalla kuin aina ennenkin. Joo, mä muistan, mulla käytiin jo pari kertaa. Joo. Joo. Ja viime Eteenpäin siitä. Joo. Hei. Sitten laitetaan leima sinne. Se on tärkeä asia. Riihessä ei ole. Onhan sillä sitten väliä. Onhan sillä sitten väliä. Niin, mutta ei se saa. Tunmaana. Äsken mä otan kaikki. Eka kerta. No niin. Meillä on kaikki täällä, joo. Saa pudota. It's okay. Joo. Saa pudottaa, kiitos. No niin. ei osu. Ei No niin, valitettavasti sinne siinä meni. ei Okei. ole. Kiitoksia paljon. Kiitos. No niin. No niin, hyvä. Hyvin meni. Kiitos. Ei, no minä täyttelen. Mikä meni kotikunta? Hämeenlinna. Eli voit käydä äänestämässä ja tulla takaisin. Kyllä. Eli leimataan. Joo. Tänne päin. Malli, tullut tänne päin vaan, niin leimataan. The presidential elections will be organized in 89 countries and 219 polling stations over the world. 89 ülkede, 219 bölgede şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılmaktadır. In Turkey, we have the polling stations in Ankara, Istanbul and Alanya. Türkiye'de İstanbul, Ankara ve Alanya'da seçimler yapılmaktadır. And the honorary consulates, they play very important role in organizing the elections. Fahri konsoloslar bu organizasyonda önemli görevler üstlenmektedirler. We have 9 candidates in the presidential elections. 9 tane adayımız var Cumhurbaşkanlığı seçiminde. If none of the candidates gets more than 50%, there'll be another round in 2 weeks' time. Eğer %50 herhangi bir aday aşamazsa 2 hafta sonra ilk 2 aday, en çok oy alan 2 aday seçime tekrar gidecek. I'm waiting personally more than 100 people to vote in the presidential elections. Beklentimiz burada şu anda 100'ün üzerinde bir oy. Ancak tabii ki 3 günlük seçim süreci var. Bu daha da artabilir. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığı seçimini başlatıyoruz. Finlandiya Fahri Konsoloslığımızda 3 gün sürecek. Alanya'da yaşayan veya bu bölgede yaşayan Finlandiyalılar Cumhurbaşkanlığı için oy kullanmaya buraya geliyorlar. Şu anda 9 tane adayımız var. 3 gün boyunca onlar adaylık süresi içerisinde oylarını kullanacaklar. Bizler de onlara en iyi şekilde hizmet edeceğiz. Olen ensimmäistä kertaa äänestämässä Alaniassa ja olen nyt täällä 3 kuukauden lomalla. Ja tosi hieno asia, että pääsin äänestämään täällä näin ja saamaan tämän kansalaisvelvollisuuden suoritettua. Ei jää pahaa mieltä siitä, että en osallistuisi. Ja Alaniassa olen aikaisemmin asunut omassa asunnossa 8 vuotta, aina loma-ajat, mutta tällä hetkellä nyt vuokralla. Todennäköisesti ostan taas asunnon, kun viihdyn täällä niin hyvin. İlk defa Alanya'da oy kullanıyorum dedi kendileri. Şu anda 3 aylık bir tatil yapıyorum. Normalde 8 senedir Alanya'ya gidip geliyorum. 8 senedir kendi evimiz vardı burada. Ama şu anda kiradayız. Ama tekrar yeni ev almayı düşünüyorum. Çünkü Alanya'yı çok seviyorum. Bir de vatandaşlık görevimi yaptım. O yüzden çok mutluyum. Böyle bir oy kullanabileceğimiz bir yer var Alanya diye. Çok mutluyum ve çok memnunum.